Tervetuloa taas uuden videon pariin. Täällä on 25 ja tänään jatkuu F1 2019 Career Mode. Ja tänään lähdetään siis tonne Iso-Britannian, mistä koko Formula 1 huuma alkoi. Eli vuonna 1950 Silverstoneesta ajettiin Formula 1-sarjan ensimmäinen kilpailu, jonka voitti Alfa Romeo Nino Farina. Näin tosta teille pientä historian tuntia, mutta näin. Tähän mä haluan tähän vielä alkuun ilmoittaa, nyt kun mä rekordan tätä mun ääntä tähän, niin samana päivänä mä lähden riparille ja nyt tää video tulee ulos sitten maanantaina, että mä oon nyt siis perjantai asti riparilla ja sen aikana ei tuu striimejä, mutta videoita nyt on tehnyt 3 kappaletta sen ajalle, että seuraava striimi on varmasti sitten perjantai-iltana todennäköisesti ehkä, en luppaa mitään, mutta toivottavasti saisin sen silloin tehtyä. Mut näin, tosiaan, tässä Silverstonen GP, me ollaan saatu vähän isompi päivitys tähän viikonloppuun, että meillä on ihan okosti, ainakin tavoitteet olisi kovat, mutta se sitten, että mikä on lopputulos, niin se on sitten eri asia. Tosiaan myös kiitos kaikille vielä 400 tilaajasta, että arvostan erittäin paljon, että sen kunniaksi eilen tehtiin teille niitä katsojapelejä tuolla Fortniteissa, niin kiitos erittäin paljon 400, katsotaan milloin päästä mahdollisesti, jos ees päästä ikinä siihen 500, niin saa nähdä, mutta jos olette siis uusia, niin tilatkaa myös kanavaa, jakakaa tätä kanavaa eteenpäin, jos teidän kaverit tykkää Fortis, Minecraftista, Formulasta, GTAsta, tai mistä ihan, mitä tahansa, mitä tänne tulee, niin saa jakaa eteenpäin. Mutta tosiaan, nyt ollaan aika ajoissa Silverstonen radalla. Silverstonen rata on aika semmoinen mukava, ainakin tässä uudemmassa pelissä. Et mä en tykännyt tästä radasta yhteen tuosta 2018 pelistä, koska niinku se vaan ei onnistunut mikään siellä. Tässä pelissä mä tykkään tästä radasta. En mä tiedä mikä sinne sitten on, mutta näin. Voi olla, että tää autokin on niin erilainen, mitä siinä toisessa. Vaikka mulla kyllä ajoin siinäkin pelissä McLarenilla, mutta näin. 14 ollaan. Vielä eka aika jo jäljellä tämmönen 4,5 minuuttia, eli nyt menee jännäksi, vieläkin olla 14, nyt lähdetään viimeisellä, nyt on aika, että eka Q1 on nyt loppunut, ja yritetään lähteä parantamaan aikaa, mutta se näyttää aika hankalalta, koska me jättiin ekasta deltaasta 0,2 sekuntia, joka on aika paljon, mutta vieläkin ollaan 14, eli vielä oltaisiin pääsemässä jatkoon, mutta sitten kun ollaan loppukierroksella, niin P16, eli sija 16, joka ei todellakaan ole hyvä nyt tällä autolla. Todella pettymys, Lando Norris pääsi taas jatkoon ja Devon Butler on kyllä kovaa tuolla Racing Pointilla nyt ekassa aikaisessa neljänneksi, niin Devon Butlerita tämä on ollut niin kuin meistä kolmesta tulokkaista, niin on ollut kyllä parhain kaus tähän mennessä. Mutta tosiaan, Iso-Britannian GP ajettiin ensimmäisen kerran vuonna 1950, eli samana vuonna kuin Formula 1 alkoi, koska tämähän oli Formula 1-sarjan ensimmäinen kilpailu ja nykyään ollaan ajettu jo niin kuin 1009 kilpailua taittaa olla nyt ajettuna. Ja siitä lähtien tätä, mutta siis rata on 5,9 kilometriä pitkä, 18 mutkaa. Toi ykkössektori on muutettu ainakin kerran. Joo, ykkössektori muutettiin vuonna 2010, että se oli ennen tuommoinen aika lailla yksi suora siihen, mutta nyt siihen on tehty tuommoinen lisää tuommoisia mutkia tuohon, mutta todella, tämä rata on kyllä muuttunut todella paljon tämän historian aikana, tämän 69 vuoden aikana, mutta sanoin minkälaisen tämä on sitten seuraavan 69 vuoden päästä. Eli Vettel, Leclerc, Ferrarin pojat täyttävät eturivin, toiselta riviltä lähtevät Red Bullien pojat. Sitten on epäonnistunut joku juttu tuolla. Nonni, tämähän oli hyvä. Mun oma virhe, saattiin laitettua tommonen tommosta. Tosissaan, anteeksi, että tää nytten vähänkin on jotenkin bugannut tähän alkuun tämä juttu, joten tää meni vähän pilalle, mutta muissa kohdissa tää ei tässä kisassa tuu bugaamaan. Toi lähtö vaan nyt, TV-kulmasta toi lähtö, niin se on vaan epäonnistunut mulle. Tässä näette niitten toisesta näkökulmasta tämän lähdön. En tiedä mitä tapahtuu, tää Share Factory joskus on vähän tämmönen. Mä en siis pysty enää muokkaamaan, kun mä oon tallentanut jotain ja erikseen laitan tänne tän äänen, joten tästä näette pientä juttua. Tosiaan ensimmäinen kierros, ollaan nyt päästy loppuun asti ton alkusekoilun jälkeen. Tai ton editointisekoilun jälkeen, se onkin tässä kisassa oikein yhtä erillä. Mutta sitten ollaan jo kierroksella 3. Näkyy keltainen lippu radalla, kukaan ulkona. Sebastian Vettel on, siinähän se onkin muuten tuossa, hidastaa meitä muita. Mutta siis Sebastian Vettel on ulkona kilpailusta.
hän lähti ekalta ruudulta ja nytten joutuu kolmannella kierroksella keskeyttä, joten oli muuten aika katastrofaalinen alku Vetteliltä. Tässä nähdään, mitä Vettelille käy. Okei, mechanical failure tulee tosta, kun se törmää Leclerkin kanssa. Se voi jota muuten tapahtua vielä tostakin, että se katso, oikein törmäs siihen. Mut sitten, mitä muuta, niin Racing Pointin Perez muuten törmää tohon Vetteliin, joka muuten aiheuttaa sen, että Perez on pakko käydä varikolla. Ja tuo oli semmonen kolari, että se aika kovaa tuli siihen perään, niin... Näin. Siinä sitten meillä on Hulkenbergin kierroksella 7 kovaa taistelua, että tästä nytten otetaan tätä imua. Meillä tähän kilpailuun tuli hyvin nämä settingit tai setupit kaikki, että sen takia nyt ollaan aika hyvin saatettapa pärjätäkin tässä, että nytten 7. tosiaan, 7. kierros ollaan myös 7. Meille just kehutaan tuosta ohituksesta, että olihan se aika, olihan se aika nätti tohon kohtaan, että Hulkenberg. Seuraavana meillä olisi Butler, mutta Butler on kyllä aika pitkä matka, siinä on varmaan kuin 7.8 sekuntia. Eli todella, todella, todella pitkä matka. Katsotaan vähän näitä moottorijuttuja, sitten mennään vähän pitkälle tästä, meinas mennä, mutta saahan vielä onnistaa, sä et päästi vielä ajolinjalle. Ja sitten kierros 8, Hulkenberg on jälleen kerran lähellä. Sitten on Charles Leclerc ulkona kilpailusta, mitä Ferrareille on käynyt? Nyt Ferrari molemmille tuli tekninen ongelma, eli tämähän on nytten todella katastrofaalinen kisa Ferrarille. Ekan 10 kierroksen aikana molemmat Ferrarit keskeyttää. 2017 Iso-Britannian GP:ssä kolmanneksi viimeisellä kierroksella Räikkösellä meni rengas rikki jonkun ihmeen syystä, niin sitten viimeisellä kierroksella Vettelillä meni. Onko tässä sama juttu, mutta vaan moottorin kannalta? En tiedä, mutta sitten ollaan jo kierroksella 9, Hulkenberg pakottaa meidät tuonne ulkoväylälle. Se ei maata mitään, mutta sitten käy tälle, että se ottaa meidät kiinni ja törmättää tuon seinään, mutta onneksi meillä ei hajonnut mitään. Joka on myös aika monen yllätys, että ei hajonnut, koska kattokaa tätä juttua. Okei, taas bugaa toi varikkokäynti. Okei, tää vähän bugaskin kokonaan tää juttu. Nää pitää ensi videoon vähän korjalla, mutta tässä tosiaan vähän mentiin pitkäksi ja siitä... Tästä mennään pitkäksi, sitten mennään Hulkenbergin rinnalle ja tässä sitten epäonnistuminen ja me ollaan seinässä, mutta ei sen pahemmin käynyt. Mutta niin tosissaan, mä en tiedä, nyt tässä mennään varikolle, tuolla näkyy yläkulmassa ihan myöhään, ihan niinku liian aikaisin tai juttu. Mä en tiedä yhtä, että miksi tää on nyt näin, mutta mä korjaan tän ensi videoon, mä en enää tähänkin videoon pysty korjaamaan mä en pysty siirtelemään noita enää niinku oikeille paikoille, mutta luppaan ensi Formula 1 videon korjata tämän jutun. Tästä tosiaan jouduttiin Norrisia vähän odottamaan, mentiin samalla kierroksella varikolle, niin se vähän hidasti meitä. Mut sit otetaan nämä medium renkat alle. Tässä muuten videossa tulee olemaan vielä yksi ainakin tommonen virhejuttu, kaksi vielä, kun... Joo, enpä kerro miten se tapahtuu, mutta tulee tommoista kaksi virhejuttua, kyllä te näette sitä itenne. Ollaan puolessa välissä kilpailua käyvännystä varikolla, eli aika hyvin pitkään kestettiin olla soft-renkailla, eli punaisilla renkailla. Sitten menee muutama kuski meistä ohi. Siellä on meidän edessä nyt Perez, Weber ja Russell. Williams, Racing Point ja sitten Toro Rosso. Tässä nyt yritetään saada Perezia kiinni ja nyt saadaan muuten aika hyvä ulostulo tähän mutkaan. Sitten jarrutetaan varovasti. Tässä pelissä nämä jarrutukset oikeasti, nämä on niinku todella hyvät tähän peliin. Niinku, toimii paljon paremmin kuin mitä viime pelissä, ainakin mitä kun mä pelaan ohjaimella, niin tuntuu ainakin paremmilta jarruttaa. Et oikeesti, jos sä jarrutat oikeaan aikaan, niin sit se jarruttaa myös oikeaan aikaan niinku tässä pelissä. Kierros 15, Perezin takana yhä, nyt yritetään päästä tuon DRS-alueelle, saadaan Perezin kiinni, mutta nyt mentiin vähän kanttarin päältä, niin hidastaa meitä. Ainakin DRS saadaan auki, että nyt vaan toivottavasti ohi päästä, mutta Perez on sen verran kaukana, että ei tää kyllä ainakaan paljon vaikuta. Eikä vaikuta kyllä ollenkaan. Tosissaan kierros 15. Nyt ollaan samalla kierroksella ollaan todella lähellä Perezistä. Perez tulee tästä. Perez nyt saadaan kiinni aika hyvin. Nyt otetaan tätä DRS ja sitten näin ollaan jo volaa Perezin ohi. Seuraavana meillä on Weber tuolla. Ja jälleen kerran täällä epäonnistui toi juttu tuolla. Niin näette jo aika lailla valmiiksi, että päästään Weberin ohi tuolla yläkulmasta. Että en vieläkään ymmärrä, että miksi. Miksi näin tapahtuu? Nämä tulee nyt normaalia aikaisemmin nämä klipit. Sille ei maha mitään, mutta
Kuten sanoin jo äsken, niin ensi videon kyllä korjaan. Lupaan korjata tämän jutun. Tänä on niin lupaan oikeesti. Mun pitää tarkistaa ne ennen kuin sitten poistan ne klipit, koska mä oon poistanut noi klipit käytännössä, niin mä en enää voi niitä siirrelläkään. Niin se on tässä se ongelma. Mutta tässä näette saman jutun mun kuvakulmasta tämän Weberin ohjeuksen, eli aika nätisti otetta tätä imua tosta ja mennään sisäpuolelta ohjeita. Otetaan se ajoväylä meillä ja näin ollaan päästy Weberin ohi. Seuraavana meillä on Magnussen tuolla edessä. Se pitäisi nyt saada kiinni. Meillä on varmaan, onko Magnussen käynyt varikolla, mutta samaan aikaan Valtteri Bottas tekee kilpailun nopeimman kierroksen. Eli Bottakselta aika nopea kierros tähän väliin kisaan. Mekin ollaan nyt parantamassa meidän omaa niin kuin, parasta aikaa. Aika hyvin, joku 0.2 ainakin sektori kakkosen oli. Että nyt kun viimeinen sektori onnistuu, niin sitten tästä tulee ihan hyvä kierros. Tämä viimeinen sektori oli kyllä mun mielestä aika hankalin tässä kisassa, kun niinku tää pitäisi saada aika helppo, jos tää vähänkin on epäonnistu, niin se aika monesti toi takana oleva saa kiinni tai sitten edellä menevä menee karkku, että nytkin, no saattiin ainakin parempi tommonen 0.4 sekuntia nopeampi kierrosaika meidän edellisestä nopeimmasta ajasta. Mut nyt ollaan jo Ricciardoa lähellä, että Magnusseni ohi ollaan päästy ja se on jäänyt vähän meistä. Nyt meillä on taistelu Ricciardoa vastaan nämä seuraavat 5 kierrosta, että yritetään käydä hakea se toinen 2 pistettä tämän kilpailun saldon tulokseksi. Et meillä on nyt saataisiin 1 piste, mutta ei se mikään loistava ole. Lando Norris taittaa nyt olla tällä hetkellä siellä 8, koska no se vääs nopeammin varikolta kuin myö, koska me jouttiin odottaa. Plus se meidän accidentti Hulkenbergin kanssa siinä yhdessä vaiheessa. Joka käytännössä, en sano, että pilasi ihan kokonaan, mutta jos se varikkokäynti olisi ollut nopeampi, niin sitten ei olisi pilannut sitä niin paljon pahasti, mutta yhä ollaan 10. vielä 1,5 kierrosta matkaa maaliin, eli nyt pitäisi oikeasti päästä nopeasti ton. Pitäisi olla todella nopea tuohon Ricciardoon verrattuna, että Ricciardo on meitä 1,6 sekuntia edellä, eli nyt päästi yllättävän lähelle, että, mutta Ricciardo pääsee kaasuttamaan aikaisemmin, niin se pääsee karkkuun vielä tosta. Se vaan näyttää, että me ollaan lähellä, mutta noissa mutkissa, mutta sitten kun se pääsee aikaisemmin siihen kaasuun, niin totta kai se menee siinä vaiheessa karkkuun. Katsotaan vähän bensajut kuluja. Meille sanotaan, että meillä on 2 kierrosta bensaa jäljellä, meillä on 1,5 kierrosta matkaa maalia, eli pitäisi riittää, joten nyt ollaan viimeisellä kierroksella. Ricciardon on vain sekunti. Tasan, aika lailla sanotaanko tasan sekunti. Yläkulmassa jälleen kerran näette, että tulee todella myöhään toi juttu. Mutta tosissaan Max Verstappen voittaa. Hamilton taitaa taistella siinä toisena vai onko se Bottas? En ole ihan varma, mutta Max Verstappen voittaa kilpailun. Kohta tulee tähän teillekin ilmoituksena, että Verstappen voittaa kilpailun. Mutta anteeksi vielä kerran siitä, että noi on nyt vähän ongelmallisia ollut noi jutut tossa. Mutta korjaan tosiaan ensi videolle tämän. Nyt ollaan muuten erittäin lähellä Ricciardo 0.7 sekuntia, eli nyt kun saatais vielä DRS:t ja nämä auki, niin me voidaan mahdollisesti päästä ohi. Vitsi kun tällä suoralla olisi DRS, se voisi auttaa myöskin, mutta tällä radalla on vaan 200 DRS-aluetta. Ja tossa näette siinä Race Winner, Max Verstappen Red Bullilla voittaa. Onko se niin toinen kilpailu taitaa olla putkeen, se voitti siellä Red Bull ringillä myös yhden. Nyt ollaan Ricciardo erittäin lähellä, nyt kun nämä shikanit saadaan onnistuttua ja sitten saadaan se DRS mahdollisesti päälle, niin voi auttaa meitä tää mutka vielä. Nyt ollaan lähellä. Nyt kun se DRS-vaikutusta saadaan vähän. Ois pitänyt laittaa vielä Ritsmix 3, mutta en tajunnut laittaa sitä. Siinä 0.4 sekuntia ollaan jäljessä. Nyt mennään pahasti kanttarin päältä. Se hidastaa meitä pikkusen. Mutta nyt on vielä viimeiset kaksi mutkaa. Päästään erittäin, että vähän törmättäänkin, mutta se ei taida riittää, se ei riitä valitettavasti. Sija 10 ei olla kaukana Ricciardon tosta toisesta pistesijasta, mutta ei mahata mitään. 10.1 piste. Ihan ok kisas verrattuna sieltä, lähettiin kumminkin sieltä 16, eli niin kuin ihan muuta, ihan normaali, ihan ok. Max Verstappen voittaa Red Bullillaan toisen kilpailunsa putkeen. Hyvä juttu sille, siellä on Gasly ainakin ja sitten oli toinen Mersuista, en nyt kuka Mersu se nyt olikaan siellä, mutta ainakin se, molemmat Red Bullien pojat on siellä. Devon Butler tulee sijalle 5. Erittäin hyvä kisa. Tää näyttää vähän pahalta tää. Näyttää vähän pikkusen pahalta tää mun ja Devonin taistelu. Elikkä se on Verstappen, Hamilton ja Gasly. Top 3. Hamilton tosiaan toiseksi omassa kotikisassaan, joka on vähän
niin kuin hänelle tulee varmaan harmi tässä niin kuin sarjassa. Oikeassa elämässähän se voitti tämän kilpailun, mutta tässä hävisi. Sille ei maha mitään, aina ei voi voittaa. Mutta toivottavasti ensi kisaan päästäisiin mekin vähän paremmille sijoille, että ei nyt ykkössiä, mutta niin kuin just joku top 7 olisi kova päästä. Verstappen, Hamilton, Gasly, Bottas, Butler, Hülkenberg, Norris oli 7, Räikkönen, Ricciardo ja me oltiin 10. Keskeyttäjät molemmat Ferrarit, joten tää on Ferrarille aika paha kilpailu sen kannalta, että miten ne ei tule saamaan pisteitä tästä kisasta. Toivottavasti Ferrarillekin menee ensi kisa pikkusen paremmin kuin tämä. Sen näkee sitten siellä Hockenheimin radalla, mikä on itse asiassa Mersujen kotikisa ja sitten Vettelin kotikisa. Eli saa nähdä, kumpi tulee paria paremmin. Norris nousee Räikkösen ja Magnussenin ohi pistetilanteessa. Me ollaan McLaren yhä 6. Näin, tämmönen oli tämä Iso-Britannian GP täällä legendaarisella Silverstonen radalla. Seuraava legendaarinen rata, mikä meiltä taitaa tulla vastaan, niin on tämä Monza. Belgia. Belgia on seuraava. Jotakin, että Devon Butler näyttää olevan todella lähellä jotain top 2, en mä tiedä edes. Lueskelin vähän aikaa, mitä siellä edes lukee, koska yritän mennä sillä, että ei tulisi niin paljon sitä McLaren reputation niin kuin alaspäin, koska se on huono juttu. Mä en halua sitä enempää, koska se auttaa meitä niin kuin jatkossakin tässä, jos se on vähän parempi. Tässä mä muistan jotenkin, että tämmöistä siis mä laitan, että F1 on niin kuin tiimiurheilu, ja siitä se nouski. Eli se oli hyvä, että se nousi, että ei nyt sentään koko ajan tapahdu sille, että se tippuisi. Rivalvy, niin aika lailla huonosti meni, että meidän kohdalta, että no toisaalta oltiin Butleria nopeampia, mutta Norrisia ei oltu, mutta ihan ok, sitten vähän näitä resource pointsia, mitä tullaan saamaan. Okei, 100 ja 100 clean läpeistä. Okei, clean läppi oli aika hyvä. Ja team goal bonus 500, eli saatiin ihan hyvin noita 841, eli nyt katsotaan, että lähdetäänkö päivittelemään taas jotain. Reputation nousee aika lailla kaikilla, no Ferrarilla, Haasilla ja omalla tiimillä, mutta muutamalla oli selleen, että ei noussut. Joten saa nähdä. Devon Butler taittiin muuten hävitäkin se rivalry-juttu, mutta otetaan seuraava tätä contract-juttua, koska voitte silloin yrittää mahdollisesti päästä siihen ykköskuskissa ainakin yrittää. Tässä katsotaan näitä vähän päivityksiä, että onko meillä mitään, mitä voitaisiin päivittää. Laitetaan tuommoinen yksi moottorin osa päivittymään. Ja eipä taija oikein olla muuta, että kattelin vähän, että mitä sieltä voisi vielä päivittää, mutta taidettiin pistää tämä tästä, joo. Mutta tosiaan, kiitti jos tykkäsitte videosta, anteeksi niistä mokista, mitä tässä tuli. Laittakaa kommentti, tykkäsitte, tilatkaa ihmeessä kanava, jos olette vielä uusia täällä. Se oli Raatikana 25, me nähdään seuraavan streamin kautta, tai no seuraavan videon parissa, koska no keskiviikkona tulee seuraava Fortnite, siis on 9 parhaat palat, sitten perjantaina tulee uusi formulakso, mutta niin, nauttikaa tästä highlight-jutusta tähän loppuun. Heipä hei!